Oikein mukavaa päivää taas teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja tervetuloa mukaan seuraamaan Maatsan kakkoskurssin luentoa, joka käsittelee tänään El Niinoa. El Niino on tuolla eteläisellä Tyynellämerellä Australiassa ja Etelä-Amerikassa vaikuttava ilmastohäiriö, joka toistuu pari kertaa vuosikymmenessä yleensä. Me katsotaan ensin semmoisella yleisellä tasolla tässä ikään kuin semmoisena perusmallina ja sen jälkeen sitten vähän, että miten El Niinon synty liittyy planetaarisiin korkeapaineiden ja matalapaineiden vyöhykkeisiin. Mutta ennen kuin näihin asioihin päästään käsiksi, on paikallaan luoda pieni katsaus maapallon tuulivyöhykkeisiin, jotka ovat sitten myöskin tuossa El Niinossa vaikuttavien häiriöiden ymmärtämisessä ihan olennaisia. Mä oon tähän jo valmiiksi piirtänyt pystyvirtaussolut ja sinne kuivuus- ja sadevyöhykkeet. Siellä missä sataa on pysyvä matalapaine ja siellä missä on kuivuusvyöhyke, siellä on pysyvä korkeapaineen alue. Näistä pystyvirtaussoluistahan me saamme hienosti preparoiduksi tuulivyöhykkeet. Ja havaitsemme, että täällä lähellä päiväntasaajaa näyttäisi tuuli puhaltavan päiväntasaajalle päin. Keskileveyksillä tuuli puhaltaa päiväntasaajalta poispäin ja täällä napa-alueella taas päiväntasaajalle päin. Eli tämän näköiset vyöhykkeet tuohon näyttäisi muodostuvan. Ja kun muistelemme koriolisvoimaa, niin se kääntää täällä päiväntasaajalla tuulet omaan menosuuntaansa nähden vasemmalle eteläisellä pallonpuoliskolla ja oikealle pohjoisella pallonpuoliskolla. Ja kun tämä sama koriolisvoiman vaikutus pannaan näihin muihinkin tuulivyöhykkeisiin, niin me saamme tänne nämä itätuulten ja läntisten tuulten vyöhykkeet. Planetaariset tuulivyöhykkeethän tänne hienosti nyt sitten lasahti. Tuolla on pasaatit. Tämä on länsituulten vyöhyke. Ja tämä täällä. Ja sitten navoilla on nuo kylmät napavirtaukset, jotka pääosin tulevat tuolta idästä. El Niino-ilmiöön liittyy olennaisesti näiden tuulivyöhykkeiden käytös, ja ne puolestaan vaikuttavat merivirtauksiin. Avainasemassa on tämä päiväntasaajalla vaikuttava pasaatituulten vyöhyke. Se aiheuttaa tällaisen pysyväisluontoisen lämpimän merivirran idästä kohti länttä. Täällä lämmin merivesi seisoo ja pasaatituulet kuljettavat sitä idästä kohti länttä. Jos ajatellaan tuota Tyynenvaltameren tilannetta, niin se tarkoittaa sitä, että nämä kaikkein lämpimimmät vesimassat kertyvät Tyynellämerellä Australian pohjoispuolelle, leikintään, että tuolla vaikkapa on Australia. Ja vastaavasti sitten täällä päiväntasaajan eteläpuolella on Etelä-Amerikka. Ja kun täältä tuulet vievät merivettä pois, niin tällaisessa tavanomaisessa merivirtatilanteessa tuolla Etelä-Amerikan länsirannikolla navalta tulevat kylmät merivirrat sitten pääsevät hienosti törmäämään tuohon Etelä-Mantereen mannerin jalustaan siellä veden uumenissa ja ikään kuin hyppyristä ne nousevat pintaan, kumpuavat tänne ja tuovat hyvin kylmää ja ravinteikasta vettä. Täällä on siis sellainen asetelma normaalisti, että Indonesian saaristossa Australian pohjoispuolella on Tyynenmeren alueen lämpimimmät vesimassat ja siellä on myöskin aika mojovasti sateita. Sen sijaan Australian länsirannikolla kylmä merivirta tietysti jäähdyttää yläpuolellaan olevat ilmamassat ja silloin siellä myöskin sademäärät ovat vähäisiä, koska kylmään ilmaan ei kosteutta juurikaan pääse haittumaan. Ja niinpä maapallon kuivin aavikko, Atacaman aavikko, niin sijoittuu juuri tänne eteläisen kääntöpiirin tietämille Chileen. No, tämä siis on tällainen perusmalli siitä, mitä tuolla Tyynellä valtamerellä tapahtuu. No El Niino-tilanteessa, niin
tilanne kääntyy päinvastaiseksi. Nämä passaattituulet pysähtyvät ja silloin myöskin tämä lämmin päiväntasaajan merivirta hidastuu. Ja kun ajatellaan, että täällä on vuosikausia mahdollisesti kertynyt tätä lämmintä merivettä tänne länteen, niin tuulten ja merivirran pysähtyminen aiheuttaa sen, että täällä olevat puolesta metristä metriin tuohon Tyynenmeren itäreunaan verrattuna korkeammat vesimassat, niin hulahtavat takaisin. Se synnyttää siellä suorastaan semmoisia tsunamimaisia hyökyaaltoja, niistä käytetään nimitystä Calvinin aallot. Ja tonne tulee vähän niin kuin pissahousuun, niin tänne Etelä-Amerikan länsirannikolle tuollainen ihan yllättävä lämpimä meriveden massa. No, suomalaisesta järviuinnista tiedämme, että lämmin vesi on kylmää vettä kevyempää. Pintavesi on lämmintä ja kun työntää jalat syvälle, niin varpaita palelee. Täällä käy ihan samalla tavalla, että tämä lämpimän meriveden alue peittää alleen tämän kylmän merivirran. Ja nyt täältä kylmästä merivedestä on peräisin ne runsaat ravinteet, jotka pitävät yllä plankton, kala ja lintukantoja täällä Etelä-Amerikan rannikolla. Ja nyt tämä tämmöinen ravinteisen meriveden kumpuaminen estyy ja silloin siellä romahtaa sitten nämä äsken mainitut eläinryhmien kannat. Ja siinä on kalastajat sitten konkurssissa hyvin nopeasti. No, tämä lämpimän meriveden alue sitten haihduttaa kosteutta ilmaan ja sen tuloksena näilläkin alueilla, missä yleensä on kuivaa, niin siellä sataa sitten ihan sikana. Ja nämähän ovat vuoristoisia seutuja. Kaikki se rankka sateen tuoma vesi pakkautuu sinne laaksojen pohjille yhdessä huijauksessa ja siellä on aivan valtavia tuollaisia niin kuin tulvapurkauksia. Paikat, jotka on yleensä ihan kuivia, niin niiden tilalla on mylviviä koskia. Ja kivimassat vyöryy, ihmisiä kuolee kaikkeen mahdolliseen tämmöiseen sateena ja myrskyjen aiheuttamaan kiusaan ja vaivaan. Tämä lämpimän meriveden alue täällä sitten niin saattaa muodostaa tämmöisen varsin kauaskin keskelle Tyyntämertä aina Galapagos-saarille asti ulottuvana ikään kuin tämmöisen sormimaisen ulokkeen. Ja nykyisin tutkijat sitten mittauspoijuilla, joita tänne on laitettu pitkin Tyynen valtameren keskiosia, pystyvät seuraamaan ihan sitä, miten se niin kuin pikkuhiljaa lämpimän meriveden kakku paksuuntuu ja kuinka se etenee tuolta idästä kohti länttä. Ja tätä voi sitten suurin piirtein reaaliaikaisesti seurata vaikkapa netistä, niin siellä on semmoinen kiva osoite kuin www.noaa.gov, joka on tuon Pohjois-Amerikan tuollainen Oceanographic Association, eli valtameren tutkimuskeskus, kohan se nyt sitten on suomeksi, tai seura. Ja me muun muassa tuolla kartoittaa tuota tilannetta. Tässä oli äsken vähän mainintaa siitä, että kylmä ja lämmin vesi kerrostuu. Ja nyt silloin kun on tuollainen normaali vuosi, että ei ole El Niinoa, niin täällä on tuon lämpimän pintaveden paksuus noin 50 metriä. Ja silloin tämä kumpuava vesi pääsee ihan näppärästi tuolta niin kuin puskemaan pintaan. Mutta El Niino-tilanteessa tämä on helposti 150 metriä, tämä lämpimän meriveden kakku. Se on aika moinen vesipatja sitten. No nyt olisi tietysti kiva tietää, mikä tämän oikein aiheuttaa, mistä tämmöinen johtuu. Tiedetään, että se on ollut ihmisestä riippumatta tuolla käytännössä aina. Jo ennen kuin eurooppalaiset saapuivat Etelä-Amerikkaan, niin täällä Tyynellämerellä ollut tämä kyseinen tämmöinen sykintä. El Niino on toistunut kautta aikojen pari kertaa vuosikymmenessä. Mutta se, että mistä se oikein johtuu, mikä sen aiheuttaa, niin sitä ei tänäkään päivänä tiedetä perimmäistä liikuttajaa. Mutta tiedetään kyllä se, mitä siellä tapahtuu. Ja yritetään sitä kurkata vielä tässä seuraavaksi.
El Niino-ilmiön synty liittyy jälleen kerran näihin pystyvirtaussoluihin ja ennen kaikkea niiden liikkeeseen vuoden aikojen mukaan. Silloin kun on pohjoisen pallonpuoliskon kesä, niin päivän tasaajan matala siirtyy päivän tasaajalta tänne pohjoisen kääntöpiirin tuntumaan. Ja nythän tuo päivän tasaajan matalapaineen vyöhyke eli ITC, se on tällaisessa aaltoliikkeessä. Täällä se mutkittelee hienosti. Varmaan tuohon vaikka, että ITC, se kuvaa nyt tätä ratatasoa, jota pitkin maapallo kiertää auringon ympäri. No vastaavasti kun tulee etelän kesä, eli pohjoisen talvi, niin silloin ITC siirtyy tänne eteläisen kääntöpiirin seutuville. Ja jälleen, niin kuin olemme jo oppineetkin, niin tämä on tämmöisessä jatkuvassa, vatkaavassa, mutkittelevassa liikkeessä. No tuon ITC:n mutkittelu on merialueella vähäisempää kuin mitä se on manneralueella. Meriveteen ei ilman lämpötilan muutokset kovin helposti heijastu, ja sen takia se ei siirry tuolla keskellä merialueita kovinkaan kauaksi päivän tasaajan eteläpuolelle. Mutta mannerten kohdalla tuossa tavallisesti on aikamoisia mutkia. Jos ajatellaan, että tuossa olisi vaikkapa Australia, niin tuolla Tyynenmeren alueella tämä ITC Australian kohdalla tekee usein tuollaisen kelpo mutkan sinne mantereen keskiosiin, mutta täällä Tyynenmeren alueella eteläkin kesällä niin se pysyttelee lähellä päivän tasaajaa. Ja sitten taas tuolla eteläisessä Amerikassa, niin siihen tulee kiemura kohti napaa. Samantyylinen käyttäytyminen toteutuu myöskin sitten täällä pohjoisella pallonpuoliskolla. Jos ajatellaan, että täällä vaikka olisi esimerkiksi Afrikan manner, niin Saharahan olisi nyt tuolla pohjoisen kääntöpiirin kohdalla. Leikitään, että tässä vaikka on Afrikka, niin tyypillistä on, että täällä Intian valtameren alueella pohjoisen kesällä tämä ITC kulkee vielä kohtalaisen lähellä päivän tasaajaa, mutta toi Sahara imaisee sen tänne kääntöpiirin lähelle. Se tekee siellä siis mutkan jälleen kotiin napaa. Ja sitten taas Afrikan jälkeen täällä Atlantilla se kulkee kohtalaisen lähellä päivän tasaajaa, vaikka onkin pohjoinen kesä kysymyksessä. Tällä tavalla ton ITC nyt pitäisi käyttäytyä. Manneralueella aina asianomaisen kesän aikana se tekee mutkan kohti napaa. Kun täällä ratatason kohdalla on matalapaine, eli kohoavien ilmavirtausten vyöhyke, niin sen molemmin puolin vallitsee hepoasteiden korkea alue, jossa ilmamassat tulevat kohti maanpintaa. Ja nyt näillä kahdella vyöhykkeellä, päivän tasaajan matalalla ja sitten tuolla hepoasteiden korkealla, mä nyt pääsen vaikka tämmöisellä oranssilla katkoviivalla tänne, niin näillä molemmilla on nyt suuri vaikutus sitten tuohon läntisen Tyynenmeren tilanteeseen, El Niino-tilanteessa ja sitten toisaalta tilanteessa, jolloin on niin sanottu normaali vuosi. Mä olen taas piirtänyt hiukan valmiiksi tänne kuvajaisia tänne taululle ja tuossa on nyt sitten näkyvissä eteläisen Tyynenmeren alue. Leikitään, että täällä on Australia, tuolla Papua Uusi-Guinea, tuolla Etelä-Amerikka. Ja jos ajattelemme tällaista ihan normaalia etelän kesätilannetta, niin etelän kesän aikaan täällä pitäisi tässä päivän tasaajan matalapaineen vyöhykkeessä Australian kohdalla toteutua tämmöinen selkeä mutka tänne Australiaan päin. Se ei ihan näin pitkälle tule, että se ulottuisi tuohon kääntöpirille saakka, mutta se nyt tässä kuvassa sinne vähän lipsahti. Sen sijaan keskellä Tyyntämerta päivän tasaajan matala pysyttelee lähellä päivän tasaajaa ja sitten taas Etelä-Amerikassa tekee mutkan päivän tasaajalta poispäin.
No nyt, tuo päivän tasaajan matala aiheuttaa Australian matalapaineen. Ja jos jossakin on matalapaine, niin tuulet puhaltavat sinne päin. Ja nythän täällä kaiken kaikkiaan ITC:n molemmin puolin kulkee tuo passaatituulten vyöhyke. Ja nyt Australiaan muodostuva matalapaine tehostaa tämän passaatituulten vyöhykkeen voimaa. Ja näin, tässä normaalissa etelän kesätilanteessa niin hienosti kaikki lämmin merivesi pakkautuu tänne Tyynenmeren länsiosiin. Ja Australiassa saadaan sitten sateen. Ja silloin kun on pohjoisen pallonpuoliskon kesä, niin tämä päiväntasaajan matala on eteläisen Aasian yllä. Kaikki Intian ja Kiinan monsuunisateet esimerkiksi niin johtuvat siitä, että se tekee tämän mutkan täällä Aasiassa kohti pohjoista. Ja nyt kun pohjoisen kesä päättyy ja tulee etelän kesä, niin tämän mutkan pitäisi kyetä seilaamaan tuolta kaukaa pohjoisen kääntöpiirin tuntumasta tänne eteläisen kääntöpiirin tuntumaan. Ja nyt ilmeisesti käy niin, että tämä heilahdus ei oikein onnistu. Se jostakin syystä jää vähän niin kuin epätietoinen Etelä-Suomesta haahuilemaan tänne Indonesian saariston Filippiinien seuduille tuo ITC. Ja jos kerran tuolla on nyt matalapaineen vyöhyke, eli siis ITC, niin siellä kohoavat ilmamassa tulevat nyt sitten alas täällä Australiassa. Ja nyt jos tämä mutka ei onnistu siirtymään Australian ylle, niin tämä pohjoisen pallonpuoliskon kesätilanne jää voimaan tuonne Australiaan myöskin etelän kesän ajaksi. Ja silloin tämä Australia tietysti korkeapaineen alueena puskee tuulia ympärilleen. Ja nyt juuri tämä asia sitten niin blokkaa näiden passaatituulten tehon. Passaatituulet hidastuu ja kun ne kerran hidastuu, niin sen tuloksena täältä pääsee nämä lämpimät meriveden massat sitten hulahtamaan tänne eteläisen Amerikan länsirannikolle. No tämä on nyt semmoinen jännä asia, että kun tämä on ilmeisesti kaoottista tämä ITC:n heilunta, niin toisinaan sitten käy niin, että se ei ikään kuin löydä sitä eteläisen pallonpuoliskon kesäsijaintiaan. Se, mistä se sitten oikeasti johtuu, niin sitä ei tiedetä. Voi olla, että se ei oikeastaan johdu yhtään mistään. Että se on vaan tällaista normaalia kaoottista käytöstä. No kun tähän El Niinoon liittyy nyt kuitenkin myös tämä asia, että tätä lämmintä merivettä kertyy tänne Etelä-Amerikan länsirannikolle, niin on myöskin vähän ounasteltu, että voisiko olla niin, että oikeastaan tämä siirtyminen sitten puolestaan mahdollisesti helpottuisi silloin, jos täältä navalta tulevat syvän meren virtaukset, eli eteläisen napa-alueen lämpöpumpun virtaukset, jos nämä heikkenisivät. Eli sekin saattaa olla yksi syy tässä, että kun jos napa-alueella muodostuu heikommin kylmiä virtauksia, niin se antaa ikään kuin paremman tilaisuuden tälle lämpimälle merivedelle karata tänne. Ja kun tässä on tämmöinen selkeä muutaman vuoden sykintä tässä El Niinossa, niin jotenkin se voisi ehkä natsata myöskin sitten tämmöiseen asiaan. Mutta sekin on nyt sitten semmoinen avoin kysymys. Ehkäpä nämä jotenkin yhdessä sitten vaikuttaa näin. Toivon mukaan tässä nyt tuli tuosta El Niinosta jonkinlainen taju ja käsitys